Lehtinen, Markkula ja Niku Aitola pakkipari. Aitola kiekkoon levittää Nikulle. Niku lähtee nostamaan ensimmäistä hyökkäystä. Punaisilta kiekko päätyyn. Hallille on saapunut koko Keuruu. Tällä kertaa Aitola. Aitola ampuu heti kiekon maaliin! 17 sekuntia ehtii kulua ja Aitola vetää sellaisen pommin, että kukkuu liiga. Kyllä, ja sinne tulee heti, että ei se kauan kestänyt se karjalaisenkaan nollan maalin päästettyä keskiarvo. Että, mutta toki Aitolalta aivan huikea laukaus. Näyttäisi siltä, että ilman maskia se painuu sisään ja se on Olli Aitolan 10. maali tälle kaudelle. Ja herra ei estäs, mikä alku. Emppu Pulliainen, Taneli Maasalo, Juuso Pörsky kentälle, Jokinen. Yrittää rystyltä kiekkoa maalia kohti. JYP Akatemi on tullut tähän otteluun valmiina. Likola jättää Nättiselle. Nättinen. Sitten irtokiekko. Saapuu Jaakko Jokinen ja peli on 2-0, kun minuuttia 8 on saatu valmiiksi. Jaakko Jokinen iskee kiekon maaliin. Ja kohta muuten vaihtuu maalivahti. Se on hyvin mahdollista. Kyllä tämä on aivan huikea alku. Että kyllä on ollut paljon ennakkohypätystä ja paljon yleisöä paikalla, niin kyllä on ollut aivan huikea alku ja vastannut kaikkeen mahdolliseen hypätykseen, mitä ollaan ollut. Jaakko Jokinen tekee 5. maalin tälle kaudelle. Kauhea kuti on kyllä sekin ja menee niin ristikkoon kuin ikinä voi mennä. Ikinä voi kuti mennä ja Kari Rautakorpi tekee sen, mitä pitääkin tehdä, eli ottaa aikalisän heti alkuun. Minuuttia 8 on pelattu, peli on 2-0, JYP Akatemia johtaa tätä ottelua. Ja nyt on sitten Keupalla sankarin viittoja tarjolla. Voiko vielä kliseisemmäksi mennä? Keupa tekee 2-1! Ja onpahan alku tähän otteluun! Mä oon täältä jotain ihan uskomaton. Ollaanko me hereillä? Onko tää ihan varma? Mietin ihan samaa ja se on Tomi Mustonen, joka iskee kiekon häkkiin. Kyllä. Käsittämätön ottelu. Onko maalivahdelle tullut yhtään torjuntaa tähän mennessä? Oliko Karjalaisella yhdessä harhasyötä sai pysäytettyä eteen? Mutta... Kyllä, yksi torjunta on Antti Karjalaisella. Maalivahdit on tänään helteessä, mutta Tomi Mustoselta hyvä laukaus kainaloon. Joo, oli kyllä. Siinä annettiin Keupalle käytännössä kiekonhallinta ilmaiseksi, josta Kouvalainen saa sitten iskettyä vastaan. Kouvalainen tulee alueelle! Loistava syöttö! Tomi Mustonen, kun se on, joka iskee toisen maalin tähän erään, ja Keupa on tullut 2-2. Käytännössä JYP Akatemialta vapaaehtoinen kiekosta luopuminen, jonka jälkeen Keupa iskee vastaan tuossa. Kyllä, ja tässä nähtiin taas sama asia, josta puhuttiin keskiviikkona pelittäjä vastaan ottelussa. Että kyllä siellä oli taas JYP Akatemialla puolustaja maaliessa, mutta vähän on kuitenkin semmoista löysyyttä siellä, että Ville Virtasella pääsi mies siinä hukkumaan. Ja hei, maalintekijä maali näki siinä vaiheessa, kun Ville Virtanen käänti selän, niin sitten vasta alkoi polkea maalia kohti ja nostamaan peliä. Joo, se Antonen rauhoittaa ja syöttää Olli Aitolan läpiajoon, mutta loistava puolustus Taneli Maasalolta siinä tilanteessa ja mies vielä karvaa kiekon pois. Siinä oli kyllä Taneli Maasalolta sellainen suoritus, että alta pois Niku. Niku ampuu maalia kohti. Kiekko jää siihen Sebastian Kauppilaan, jota sattuu kipeästi. Mies nousee pystyyn, mutta kipeää tekee. Yksi mies siitä tavallaan on pois rivistöstä. Nyt Keupalla. Sitten lähtee Antosen kuti ja tulee toinen laukaus Sebastian Kauppilaan. Nyt täytyy antaa Sebastian Kauppilalle krediitit tuosta kyllä suorituksesta. Oli jo huikea taistelu. Keupan kannalta todella tärkeä toi, että sai sen pelikattomuun. Tämä kertoo paljon miehen tahtotilasta auttaa joukkuetta. Kyllä. Pitkän aikaa mies makkaa sille ja ottaa vielä yhden Antosen kudin tässä näin. On se ihan huikea kaveri, ihan tuskissaan tuolla noin, ja sitten näkee, että okei, nyt tulee veto, nyt lähdetään vielä blokkaa tämäkin veto tästä. Ja Samuel Salonen yrittää laidan kautta purkua, ei onnistu siinä, rämää, saa kiekon Teemu Hutulle. Teemu Huttu on maalin takana, maali eteenpäin, on Teemu Kumpulainen! Ja peli on 2-3, Keupa johtaa, ja kolmannen erä alkuun iso maali. Kyllä, oli tämä nätti nousu sieltä viimeistä Kumpulaisesta siihen maalin eteen. Huikea viimeistely. Ja nyt oli sitä kärsivällisyyttä siinä pyörittämisessä ja kaikkea muuta. Nyt oli Janne Kumpulaisillekin selkeästi iso maali. Kyllä, siellä Kumpulainen ottaa yleisön haltuun.
Tässä on justi toista erästä jäinen onnistumiset puuttumaan, niin tää tuo varmasti sitä kaivottua sähköä tähän päätökseen. Siinä itse asiassa käy sillä tapaa, että kaksi pakkia menee legendaarisesti se yhden miehenkin. Ja sinne jää taas yksi kaveri selän taakse maaliin. Että... Niin siitä pääsi kumpulainen neljän jätkän keskeltä niin uskomattomalta kuin se kuulostakin. Menettää kiekon Topi Nättisellä ainakin hetkeksi. Nyt kiekossa on Markus Rämä hyvässä paikassa. Mustonen saa kiekon vielä. Loistavaa syöttö! Herranjestas, mikä maalia! 2-4 Taneli Maasalo. Siinä oli niitä kahta asiaa, mitä on peräkuulutti. Juonikkuus ja maltti. Aivan huikeita kiekkosiirtelyä. Ei sinne jäänyt akatemian kolmikolle ja Veini Vehtilä sille mitään mahdollisuutta. Ja hyvä ihastella tuota peliä. Ja minuutti 18. Tästä lähtee Mustonen kultakypärä mörskylle ja klap klap. Maalin nurkalla on Taneli Maasalo kapteeni ominaisuudessa ja kiekko käytännössä tyhjää rysään. Ja sitten vielä minuutti 18 ylivoimaa jäljellä Keumalla. Jaakko Jokiselta tuli purku epäonnistui, tuli ihan suoraan tuohon Tomi Mustosen lapaan. Ja Mustosella jos tänään on iskenyt hienoja maaleja, niin siinä tuli kyllä ihan uskomaton levitys, että Juusuverskille. Nyt Nättisen nousu onnistuu ja nyt pääsee rauhoittamaan kuviota. Lehtosella käyttö. Nättinen viivaa Jokiselle. Topi Nättinen pääsee ampumaan! Peli on 3-4 ja upea maali tulee ja se oli Topi Nättiselle tärkeä maali. Se oli varmasti todella tärkeä maali, ollut todella vaikea peli Topi Nättiselle tänään. Mutta hei, tossa oli se mitä se kaveri oikeasti osaa, mihin se pystyy. Tossa se on just niin parhaiten. Kyllä. 8.59 ja tämä peli on jälleen elossa. JYP Akatemia tulee 3-4 ylivoimalla ja se nyt tietysti kertoo siitä, että etenkin kun JYP Akatemia on sarjassa eniten maaleja tehnyt joukkue, niin varuillaan täytyy olla Keupan. Hyvä laukaus lähtee patjan päälle ja siellä on. Hänen kimppuunsa mennään, mutta joo, se Antonen tuomassa jo hyökkäystä. Laitaan Markkulalle. Markkula tulee paikkaan vielä sieltä. Yrittää syöttää poikittain. Sami Niku viivassa, 6 sekuntia jäljellä, kun läheltä menee Julius Nättisen veto, mutta Keupa ryöstää 3 pistettä täältä 3-4 voitolla ja aivan viimeisille sekunnille asti nähtiin huikea näytelmä. Kyllä, ja Keupalle melkein kuin mestaruustaan voitto, ihan huikea taistelu, mutta hei, oli kyllä ihan täysin ansaittu voitto Keupalle. Kyllä, Taneli Maasalo Keupalta. Mitenkäs isosta voitosta nyt tässä nimenomaan oli kyse, ihan rehellinen vastaus? No kyllähän se. Iso voitto oli, ei voi kyllä kieltää, että tarvitaan pisteitä ja väitä, että ehkä tarvitaan jopa enemmän kuin vastustajaa. Ja siinä mielessä tosi tärkeät pinnat meiltä pystyttiin jatkaa. Alun katastrofin jälkeen niin sitä eilistä teemaa ja pystyin nousemaan sieltä ja mun mielestä oli hyvä peli ja ansaittiin tänään 3 pinnaa, että täytyy kyllä tosi tyytyväinen olla. Niin miten siinä tuo... Sen nimenomaan katastrofina, sitä kai voi kutsua hyvällä omaa tunnolla, niin mitä siinä käytiin läpi siinä aikalisen? No ehkä se, että nyt se tiiviimmäksi se keskusta siinä liikaa pääsi, niin kuin ehkä koko peli aikanakin, niin akatemian pakit pääsi liikaa ampua, että niitä pitää vaan saada tarttua ihoon niitä kuteja ja ehkä se vähän parantui tuossa pelin myötä, mutta että sitä pitää pystyä parantamaan ja taisi, en tiedä, että saiko ne ohjureita siinä alussa väliin, mutta että liian helposti pääs vetämään viivasta. Niin, vielä 1 viikko runkosarjaa jäljellä ja taistelu taitaa vielä huipentua sinne ihan runkosarjan loppuun saakka siitä playoff-paikasta, niin miten tärkeä asia Keupalle on selvitä pudotuspeliä? No on se tärkeä, että kuitenkin tosi positiivinen kausi ollut ja se olisi tosi hieno palkinto meille, että jos me sinne päästäisiin, että pienellä porukalla on tässä vetty, paljon ollut pahia loukkaantumisia, mutta vielä ollaan hengissä, niin kyllä se on iso juttu meille. Tietysti oma kaksoisroolisi myös tuolla toimiston puolella, niin varmaan helpottuu playoff-paikan myötä huomattavasti. No kyllä, että onhan siinä se taloudellinenkin puoli, että ei voi kieltää kyllä sitä, että ihan selvä juttu, että jos me saadaan kotipelejä sinne, niin varmasti on häkki täynnä ja sitä rataa. Kiitos Taneli, toivotaan sitä lämpimästi teille. No niin, kiitos paljon. Tervetuloa JYP Akatemian ja Keupan väliseen ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy jännittävien vaiheen jälkeen 3-4 Keupan voittoa. Otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Keupa ja Kari Rautakorpi. Joo, kiitos. No, huono pelilähtö. Yritit valmistautua. Jätty hereillä 2 viivalaukasta 2 maaliin ja oli pakko ottaa aikallisen herättää pojat.
ja päästiin vähän peliin mukaan. Täytyy kyllä myöntää, että 5-5 niin Akatemia tahtoi viedä meitä, mutta me yritettiin puolustaa keskustaa, että saadaan ne kakkoskentät ainakin pois. Ja sillä se onnistui. Mutta se oli kova taistelu ja tahtovoitto, mitä me haluttiin kopissa. Että viisikon pelaaminen pyrittiin saada tiiviimmäksi. Ei se ihmeempää. Tämä tahto oli tänään oli mun mielestä meidässä, millä me vietiin sen. Ja JYP Akatemian Jukka Ahvenjärvi. Onnittelut Keupalle, ansaittu voitto, lukemat 4-3 taululle ja 3 pistettä Keurulle. Meillä oli terävä hyvä alku tuossa ja valmistautumessa just käytiin näitä asioita läpi, että tuommoinen rytmi pitää niin olla tuohon juttuun. Mutta Keupa tuli tehokkaasti heti sen aikalisen jälkeen sen pelin mukaan ja pelasi viisaasti tuon keskustan nimenomaan kiinni, kuin Kare sanoi tuossa. Ne oli vahvaa puolustamista. Me päästiin hyvin murtaa sitä ja saatiin kyllä riittävästi maalipaikkoja, mutta tänään se ei riittänyt tohon ja kunnioitetaan tulosta. Mun mielestä oli hyvä tapahtuma jälleen kerran. 8. oli nyt kohtaaminen, niin hallissa aika runsaasti yleisöä ja hyvä fiilis. Yleisöön menevä ottelu varmasti kaiken puolin. Meidän kannalta tietenkin huono, että ei 3 pistettä saatu tänään, mutta matka jatkuu ensi viikkoa kohti 2 kovaa kamppailua vielä runkosarjassa jäljellä. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Ja nyt jos on medialla kysyttäviä, niin se on mahdollista. Karilta voisi kysyä kommentit Antti Karjalaisen otteesta. Hältä aika vahva sisääntulo joukkueeseen. Joo, eli hieno peli. Tänään ne 2 ekaa vetoa, niin tuonne varmaan ohjuri. Katsottiin joo, toinen ohjuri, että huikea kaveri, nuori poika, että antoi joukkueen itse luottamusta. Että huikea poika. Kiitoksia ja jos ei jatko kysymyksiä ole, niin minä päätän omasta puolestani tämä lehdistötilaisuuden tähän. Kiitoksia valmentajat ja Keupalle turvallista kotimatkaa. Kiitos.